sitten vaan paikallaan esitelmät kiinni tehtävänä, kunnes merkkivalo on sammutettu. Toivon matkaa suunnitelmiittisesti ja koko miehistelmän puolesta toivotan mukavaa päivän jatkoa ja hyvää viikonloppua. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. Ladies and gentlemen, welcome to Vaasa. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelts and handspring switched off. We hope you had a pleasant flight and on behalf of the whole crew, I wish you nice day, nice weekend, thank you and welcome aboard again.